kohta. No niin. Katkaisee sen painavat kuitenkin kiinni kuuluu, mutta ei oo niin köyhän näköinen kaveri, että köyhällä muuta tahisottaa tuuli. Operaatio Neste. Operaatio ryöstä sen rikastaa. Edessä oleva auto ei kuulu tähän mitenkään, mutta kuvataan kuvaa kaikesta. Ei näy kissalanpoikia. Ei näy vielä kissalanpoikia. Katsotaan miten käy. Kohta ollaan auton perässä. Kyllä on oma auto perässä saatana, mikä on olo. Oi vittu. Ei lähde. Kohta kun tulisit vastaan sellainen poliisiauto. Hetkinen, mistä se nyt sen mennään? Ei tuolla ajaa tästä ryössä. Siellähän se meidän nöstö. Siellä on neste. Vittu tuo ikkuna eteen. Oi sä että kun nappia toi. Ei edes yhden kerran kiertää ympäri ja katso tämän varmuutin päästä tuon takaa tuon pois. Joo. Justiinsa oikein hyvä, kun pakettiauto on justiinsa siinä eessä muutama. Voi. Sehän kävi justiinsa niinku piste ilmpää. Onnistuu. Mennä sinne eteenpäin. Tuo on se auto taas vielä. Tuonne, missä on niin eiku tuonne taas. Perruta sitä tuolla. Perruta. Vai mitenkä sulla on se auto? Mulla on tankki tuolla puolella. Niin, no pitää. Niin, siinä. Täällä on. Tai sulla on siinä. Tässäkö se on? Kumpi se nyt näistä? Tuo reenki. Täältäkö se? Muu. Varmaan nyt ottaa tuolta takalta päästään ympäri tuolta. Joo, maksukassalle, kiitos. Vittu. Oi jee. Vittu sitä nyt toista ammumet olla minä aukaista auto menen käyntiin ja saatana tankki auki. Oi jeesus. Reitä nyt silmät kiinni. Tuolla on tuo yksi typyttinen auto. Tuo vittu se on täällä töissä. Hyppy, bensa, osa 1. Vol 1. Operaatio Nissan. Tästä se lähti. Kello on noin paljon. Ei kun keiku. Ajetaan parkkiin, joo. Ei näy kissana poikia, mutta noin 10 minuuttia on aikaa karata liikenteeseen ja sen jälkeen on operaatio Kissanan pojat perässä, joo. Otetaan 3 minuuttia. Meillä on 5 minuuttia aikaa, mutta ne luulee, että mä ajetaan parkkiin. Sitten onkin sen jälkeen TJ. Oi, sarai. Jännä hetki. Jännä hetki. Trippimittarin on. Annetaan ovilukkoset. Annetaan ovilukkoset takkaan. Kohta lähdetään. Viisi minuuttia. Prisma. Nyt. 1. Vittu meni niin tätä. Nyt. Tonne. Voi vittu täältä riittää. Nyt menee. Kissanan poikien perse silitä. Taas ottaa muistanut tankikorikkia ottaa eiltä, mutta lääkätiin sormille saat. Meillä on 5 minuuttia. Nyt menee ympärän kautta sinne. Mene auto! Ui vittu punaiset perkelee. Reitä Hani laita vielä. Kissanan pojat kohta lähtee.
Niin vittu saatana, ei mennyt kuin 50 eurolla saatana Bluetooth-tormille yli. Montako litraa meni? En kahtonut 50 eurolla. Ei vittu tää. Miten siitä seuraavasta ristyksestä? Jänskittää, saatana. Sitten tuosta mäen päälle. Ei kun siis tonne mutka kautta, niin luulen, että mä ajetaan tonne. Ajettaa tuolta kierrät. Leharille. Operaatio bensatankkaus. Operaatio bensatankkaus onnistuneesti suoritettu mission complete. Luolta vittu. Mission completed. Että ne ei tuu perään. Lähtee asemalta tuota. Vittu ne kattelee kepeältä, että mä otin puhelin menee tuonne käämäkkepännatin. Vittu. Vittu. Mä otat sen Nokian kiinni, että se ei jäljitä. Siinä on se trackerin nimittäin siinä puhelimessa. Ai jos mä sammutan ne. No se häviää. On se 5 minuuttia aikaa. Kohta ne soittat. Siinä on 5 minuuttia. Kato, ne luulee, että sä et parkkaa. Näki näin, että mä lähdin nurkan taikakoon. Kyllä mä eikö se olta mun akka siinä pihalla tai joku venäläisille juttelemassa apuna tankkaamassa jotain. Ei nyt. Niin vittu, joko te tullut. Ei, tulee kuule kissalan poi. Ei oli nyt se veto, niin pitää maksaa. Paukki katoja, niin niitä harvoja hyviä kertoja. Tunteita, se on niinku saltan mulla. Ei saatana. Vittu on kissalopojat koote kyllä. Vittu, on parempi vähän jouttu tonne ajaa. Saatana. Onko tuo jo poliisiauto, tuo korkein paketti, jota mikä tulee jo perästä. Kohta tulee jännä sininen. Kohta tulee piru! Kannattaa kikaatin taavita. Illaksi Janille mennä piiloon ja kännykkä kotiin. Siellä pää soipi saatana. Saatana bensat ainakin korkkia äsken saatana. 6 minuuttia on mennyt aikaa. Eikö ne on nyt soittaneet? Se on täältä lähtee tulla suoraan vastaan. Vitu. Ui. Vittu se sanoo, että nyt lähdettiin asemalle suoraan, niin katsellaan huomenna tätä hommaa. Se vois olla. Laitatko sä näitä ton pipoitte? Se pipo jonnekin jemmaan. Mutta ei ne voi pidättää vissiin vai? No ei ne pidätä. En mä usko. Pitäis. Heikille saatana. Heikille parkkiauto. Heikki se oli. Heikille mennä hyväksyttiin. Veikkataan täällä tulee vastaan kohta. Ei mistään, eipä ne tiedä miten päästä. Ne on se mun trackeri. Onko tämä S auki? Eikö se toinen S? Miksi ei tämä? Ei se oo auki. Onko tämä auki? Ei oo auki. Ei. Sitten ajat sinne alas sinne. Että se ei näy se auto. Siinä on suora. Vitu. Vittu. Vittu kyllä täällä kyllä suunnitelma. Nyt se vasta kannattaa tämän jälkeen kyllä suihkussa, kun se hiki on huipentumisessa. Ennen tätä ei kannata kyllä suihkussa käydä kenenkään. Ne on että ei meillä voi vittu sanoa, että nyt lähdetään asemalle ja huomenna selvitetään tämä asia, oot vielä yötä. Ei, minun mielestä. Ei, pitäisi vittu tuolla tulee autoja ihan himoona. Noin minä tein sen niinku juntturen saatana. Ei vittu jos tuolla Ota kaljakauppaa, Jani joittuu koskiksi ja minä en saa minä päänsä humalassa silloin saatana. Koomassa istuu minä ja koski se kävi ostamassa Minä ota Jani kävi. Ei ole näkyvistä. No niin, tämä video tästä valmistautuu YouTubea varten. Hyvää illan.